Noniin. Videota pukkaa. Kelaa vaan tulee. Nyt on jarrua vähän tiukka. Tie. Se olisi moikko. Ei tuli väärin. Toinen roikkuu, mutta kelaa vaan. Talaavikko. Aavivalaa. Äläpä saa löysiä. Ota ton pulkisti, kun se tulee tähän näin, niin tappaa vaan pois. Noniin. Vielä pois. Tää voi sitten tänne nurkkaan seisoo. Tätä vasta voi nojata hyvin Nyt se ei pitkään veneen. Mene tonne nurkkaan seisoo. Nyt nojata ihan tuotavasti jaloille, että sä tipuu sieltä mihinkään. Kaikista paras. Joo. Käy vapaalla päästä tohon ja varmia se saattaa lähteä syöksyä, että saa se jarrun kanssa vähän löytää jarrun. Tässä pyörin kalaa. Eikö oi vittu kun iso ja pyörä. Kun mä koukkaan niin ihan rauha. Löytetään vähän. Anna, hyvä on, ei tarvitse löytää. Sitten kävele taakse kun mä nostan se kyyn. Se on paras kun kanssa. Mä roisin se tulee tänne. Kato ettei se mene potkuriin. Se on ihan vapaalla siellä. Se on nyt sama. Se on se sama. Sitten kun saatte vaan tähän lähelle. Hyvä. Siellä on hyvä kala. Ihan rauhoittaa, älä väkisin. Ihan rauhoittaa kyllä pitää mikä. 10 kiloa. Vielä kesä tulee. Päivä tulee. Vielä kesä. Ihan rauhassa tilanne. Huhhuh. Pikkasen jännittää. Ihan rauhassa. Ohjaa vapaalla, että se on oikein. Se on oikein. Joo, ei mene enää. Kelaa.
se tahtoo pintaan. Kiitos. Ihan rauha. Siinä on ihan nätti kala. Kela. Vielä kerran. Siitä. No niin, Pian tosta varresta. Siima meni poikki, mutta ei haittaa enää. Otappa se seuraava pasti, kun kohta saa sieltä. Älä varo sitä. Joo, ei vittu. Meillä on pisteitä. Nyt Petteri. Oli hieno. Ota se toinen vapaa käteen, sillä on kalaakin. Tämä. Joo. Sama homma on veivahtaa. Kela. Tuo on joku 89. Yes! Yes. Ensimmäinen kyys. Tää tiputa vauhtia, niin hakkaa. Tää Huhtala just. Pellillä vielä. Siiva poikki. Onneksi saatiin siitä. Ja lähtee. Vapaa yleensä. Löysää. Ja laat vaan tulee. Näin sieltä. Ensimmäinen joku 8 kala kyyvissä. Täällä toinen tulossa. Sä oot varmaan tekee sitä pumppausliikettä. Nyt on väsytty ja kyllä väsytty. Jää kyytiin vaan. Aina vähän. Siinä Huhtala Jussi pellillä tuli 3 teippiä. Oi, nyt on kunnon kala. Nyt vapaa pystyttää. Nyt puhutaan niinku 15 plusta. Nyt on iso kala. Ankaran kokoinen. Älä nyt sotke siimoja. Hyvä päivä. Kela vaan menee. Kela. Tässä on paino. Laino irti. Selvä. Vapaa pystyy puolella. Ja katsella lähipään ilman. Ei se auta.
oikein iso kalaa. Heti alkoi kalaa. Vittu se jäi kiinni tuohon ensimmäisen kiinni. Ei se haittaa. Saattaa olla se irtoa. Miten se jäi tuohon? No, kyllä tulee mukaan. Kyllä saa se, mä nappaan sen heti. Tuolla on yli 15 kilon kalaa. Ankara möykky. Vittu kun pahat tuo siitä tuo. Ai se haistaa. Ei irtoa kohta tuo. Nyt saatte uitettua tänne. Siellä on iso kala. Älä päästä veneellä. Hyvin on kiinni. Se on yli 15, joku 16-17 kalaa. Älä irtoa, älä irtoa, älä irtoa. Älä vittu. Nyt saattaa vähän viestiä. Älä irtoa. Älä lyö mua naamaan. Joo hei. Nyt pääreen. Nyt on kuule semmonen möykky tuolla. Oksa pois. Ihan rauha. Se laittaa Mä oon kiinni jossain. Tossa. Joo. Et oo. Mä oon kiinni jossain nyt. Jaa, sä oot tuossa. No nyt on irti. No niin, ei mitään hätää. Se on toisella puolella. Kiima kiirryttää. Nyt puhutaan isosta kalasta. Pientä painetta. Sitten saadaan se tohon pintaan. Mä nappaan sen heti. Nyt uitat. Ihan rauha. Nyt saatana se on iso kala. Mä tarvitsen, että mulle strangille kyllä ainoastaan ja kolaa. Kelaa. Vittu se on iso meri. Ihan jäänyt. Ajo rauha. Sun taisi pumpata tää, saat se lähemmäksi. Ei välttämättä muuten tuu. Tyhjää pois ja se vähän. Se on aivan väsynyt. Sillä on vaan massaa niin paljon. Sitten menee toiselle puolelle saattaa uudestaan. Uista sinne vapaa sille puolelle. Uista se tälle puolelle. Tänne reunaan. Varoittaa valaistusta naruun. Nyt se ui toiselle puolelle. Se on ihan loppu. Tähän vaan koukkaa. Kelaa. Ei riitä nää jarruttas. Hyvä. No ei sitten riitä. Tulee sitten. Nyt tuppa tyhjä pois. Joo, ei mitään. Ihan rauha. Ei tarvitse pari metriä. Tarvitse pari metriä. Niin, hyvä. Toiselle puolelle. Äkkiä sinne. Ei. Se on kiinni poja. Nyt pysyy tangi pojalla. Ei. Hirveä möykky! Kyllä! Pojat, se on 18 kiloa! Ai vittu! Anna pappia. Ankarakala! Ei ankarakala! Anna pappia pojalta. Oi vittu pojat! Nyt oli joulu! Katso mikä möykky! On kyllä lihaa. Se on pojat iso kala! Huhhuh. Nyt ei oo nää paineita juostaa kahvia loppupäin. Ei jumalauta. Vittu mikä löt. Vittu mikä lötkö. Ankaralle. Nyt se hyppää pois. Ei hyppää. Ja on hyvin kiinni. Nyt pojat.
Nyt toi sok. Vittu tuplaterä. Tuplatärp. Mä sanoin itse pojille, että mä oon ikään saanut 2 kalaa samana päivänä. Mulla on hyvin lähellä Reimarinen mestaruutta. Perhela. En mä tajunnut, että se on ton koko.